Joo, hei kaikille. Nimeni on Marjut Linnajärvi ja olen Nurminen Logistiksin myyntijohtaja ja vastaan myös Nurmisella rautatieliiketoiminnasta. Nurminen Logistics on perinteikäs perheyhtiö, yksi Suomen vanhimmista logistiikkataloista, mutta myös pörssiyhtiö vuodesta 2008 alkaen, ja meillä on nykyisin merkittävä määrä osakkeen omistajia myös Nurmisen perheomistuksen lisäksi. Me halutaan olla suomalainen yhtiö ja tuoda sitä suomalaisuutta esille, mutta me ollaan vahvasti kansainvälistymässä. Ollaan sitä tehty jo edellisinä vuosina, mutta nyt meidän strategiassa se kansainvälistyminen on entistä vahvemmin. Meillä on tällä hetkellä Suomessa 4 toimipistettä tärkeillä rajanylityspaikoilla ja satamissa. Kiinassa toimipiste Shanghaissa ja pieni toimisto myös Chongqingissa. Avasimme Itävallan Wieniin toimipisteen syyskuun alussa, ja Itävallan toimipisteen tarkoitus on nimenomaan tukea meitä Keski-Euroopan laajentamisessa ja kansainvälistymisessä ja kasvattaa siellä ja palvella paikallisesti asiakkaita. Latviassa ja Liettuassa omat toimipisteet hoitaa pääasiallisesti merirahtia agentuuritoimintana ja toimivat hyvin itsenäisesti, mutta tukevat myös meidän kansainvälistä liiketoimintaa. Tavoitteena on avata myös Kazakstaniin oma operatiivinen toimipiste Kazakstanin ja Uzbekistanin liikenteen kasvaessa. Nurminen on edellisinä vuosina tehnyt vahvaa kasvua niin liikevaihdon kuin kannattavuudenkin osalta. Tälle vuodelle ennustettu liikevaihto ei tule ihan täysin toteutumaan johtuen Venäjän tilanteesta ja rahtihintojen laskusta, mutta uudet liiketoiminnot, joita tänä vuonna ollaan avattu, tulee kuitenkin varmistamaan sen, että yhtiön kannattavuus tulee jäämään 4–7% välillä. Ja ensi vuoden kasvutavoitteet on jo budjetoitu ja niistä tullaan tiedottamaan myöhemmin. Nurmisella on vuosikymmenien kokemus erityisesti raideliikenteestä. Nurminen on ainut pohjoiseurooppalainen huolintaliike, joka on samaan aikaan myös rautatieoperaattori. Koko rautatiekuljetusketju on omassa hallinnassa suorilla sopimuksilla valtiollisiin rautatieyhtiöihin ilman välikäsiä. Nurmisella on oma kattava konttikalusto, jolla varmistetaan, että myös volyymiepätasapainotilanteissa kalustoa on aina saatavilla asiakkaan tarpeisiin. Rautatieliikenne on hyvin monipuolinen. Se sopii erilaisille kuljetuksille, erilaisille tuoteryhmille. Junalla voi kuljettaa FCL-rahtia, mikä tarkoittaa kuljetuksia täysillä konteilla, LCL-rahtia, eli pienempiä lähetyksiä, joita ehkä normaalisti kuljetettaisiin lentorahtina, mutta ympäristöpäästöjä säästäen ja kuljetuskustannukset huomioiden junarahti on erittäin hyvä vaihtoehto myös korvaamaan lentorahtia. Projektilastit, eli kaikki suuremmat raskaskuljetukset, jotka ei mahdu konttiin, tai suuremmat toimituserät, joille tehdään erillinen räätälöity kuljetussuunnitelma, onnistuu myös rautateitse. Nurmisella on oma paikallinen henkilökunta, kulttuurituntemus ja kielitaito, joka varmistaa sen, että esimerkiksi pohjoiseurooppalaisen tavaran ostajan ei tarvitse itse kommunikoida kiinalaisen tehtaan kanssa toimitukseen liittyvistä asioista, vaan meidän oma henkilökunta pystyy koordinoida lähetyksen noudot, pakkaamiset, lastaamiset, kuljetukset ja asiakirjat niin, että vastaanottaja saa ainoastaan tavaran ovelleen ilman, että joutuu itse sen kuljetussuunnitteluun osallistumaan. Nurminen oli vielä aiemmilla vuosikymmenillä yksi vahvimmista ja suurimmista rautatie- ja vaunuoperaattoreista Venäjällä, ja se liiketoiminta on muuttanut muotoaan jo kauan ennen näitä maailmankriisejä, ja Nurminen alkoi 2010-2020 välissä, puolessa välissä keskittymään enemmän Aasian liikenteen kehittämiseen, ja vuonna 2018 Nurmisella lähti ensimmäinen omassa operoinnissa oleva juna Kiinan Hefeistä kohti Helsinkiä.
Alku ei ollut missään tapauksessa helppo. Suomessa tehtiin todella paljon myyntityötä, soitettiin tuhansia puheluita. Olin itse ensimmäisen junasta alkaen mukana hoitamassa ihan tullausasioita, asiakaskommunikointia. Me rakennettiin oma puukkausjärjestelmä, sähköiset toimenpiteet, rajaoperointi, koska mitään sellaista Suomessa ei ollut koskaan aikaisemmin tehty. Ja 2018 alun, vaikean alun jälkeen me lähdettiin systemaattisesti kasvamaan ja meidän asiakaskunta laajeni 2020-2021 aikana yli 1000 asiakkaan säännöllisiin tilauksiin. Raideliikenne Aasian ja Euroopan välissä on kasvanut edellisinä vuosina merkittävästi. 2021 pelkästään Kiinasta Eurooppaan tuli yli 20 000 junaa. Siitä toki Suomen volyymi on ollut vielä hyvin pieni, noin 200 junaa, joka kertoo toki siitä, että mahdollisuuksia reitillä on ollut paljon. Junarahti on ollut todella nopea kuljetusmuoto. Jos hitaimmat lentorahdit, jotka on merkittävästi kuitenkin kalliimpia, on kestänyt Kiinasta Suomeen 7-10 päivään, junalla on tultu nopeimmillaan 11 päivässä Chongqingista Helsinkiin, kuljetusaika keskiarvo kaikilla junilla yhteensä on ollut 15 päivää. Eli kyseessä on selkeästi nopein, luotettavin ja ympäristöystävällisin kuljetusmuoto Aasian ja Euroopan välillä. Nyt toki Venäjän tilanne on merkittävästi vaikuttanut volyymeihin, jotka kulkee kauttakulkuliikenteessä Venäjän kautta. Kauttakulkuliikennettä ei ole millään tavalla sanktioitu. Kyydissä ei ole venäläistä tavaraa, ei venäläisille vastaanottajille eikä venäläisiltä lähettäjiltä, mutta luonnollisesti tämä kriisi on vaikuttanut myös meidän asiakkaiden ostokäyttäytymiseen ja siitä syystä on hyvin tärkeää, että rakennetaan uusia kuljetusyhteyksiä asiakkaiden tarpeisiin, jotka joutuvat myös muuttamaan raaka-aineostojensa lähtöpaikkoja, etsimään uusia asiakkaita muualta kuin Venäjältä. Ja nimenomaan teollisuus on se, joka Suomessakin tästä tilanteesta kaikista eniten logistiikassa kärsii. Me aloitettiin jo 2020 neuvottelut ja kirjoitettiin yhteistyösopimus Narvikin sataman kanssa. Ja nyt meillä on säännölliset liikenteet Narvikista Gävleen Ruotsissa, kuin myös Suomeen pystytään tätä reittiä pitkin kuljettamaan. Huoltovarmuuden näkökulmasta nämä pohjoismaiset reitit on myös hyvin tärkeitä, sillä mikäli tulisi tilanne, jossa Itämerellä ei voi laivalla kuljettaa, silloin Oslon ja Narvikin satamat on Norjassa ainoat, joista on myös raideyhteys muihin pohjoismaihin. Kazakstanista on tullut erittäin merkittävä kauppakumppani tämän geopoliittisen tilanteen takia. Suomesta on hyvin paljon vientiteollisuutta. Myydään erityisesti Kazakstaniin ja Uzbekistaniin. Ja me ollaan tässä kuussa avattu reitti Euroopan kautta kulkemaan Helsingistä ja Kotkasta Hampuriin, Hampurista Romanian Konstantaan, josta edelleen Kazakstaniin, joka tarkoittaa sitä, että me pystytään varmistamaan suomalaisen vientiteollisuuden kuljetukset näihin kohdemaihin edelleenkin tästä kriisistä huolimatta. Rautatierahti on luonnollisesti myös ympäristöystävällinen, erittäin tärkeä, jos halutaan päästöjä alentaa, mikä on nykypäivän vastuullisuusnäkökulmasta erittäin tärkeää. Junalla päästöt on 98% alhaisemmat kuin esimerkiksi lentorahdissa, jos vertailumatkana on Shanghai-Helsinki. Myös merirahdissa on noin 54% tämä päästösäästö. Rautatieyhteys on luotettava, helposti seurattava. Me pystytään tuottamaan näistä CO2-päästöistä raportit meidän asiakkaille. Meillä on reaaliaikainen seurantajärjestelmä, jolloin asiakas tietää aina, missä hänen lähetyksensä kulkee. Ja toki nyt kun polttoainehinnat on erityisen korkealla, niin raiteille siirtyessä myös pohjoismaisessa liikenteessä asiakkaat saa merkittäviä kustannussäästöjä käyttämällä raideyhteyttä. Tässä oli lyhyesti meidän tulevaisuuden näkymiä. Meillä on oma standi ja meillä on siellä meidän taloushenkilökuntaa tänään, kuin myös meidän myyntihenkilökuntaa paikalla. Tulkaa juttelemaan, kysymään, kerrotaan mielellään meidän tekemisestä enemmän. Kiitos kaikille, että pääsitte paikalle.